Sitten Kajaani Hokista Janne Niva, joka on siis hyökkääjä, mutta pelannut nyt sitten puolustajana, kun tätä puolustajavajetta on ollut. Lähdetään kuuntelemaan Janne Nivan mietteitä tähän väliin. Pelattu teitä vähän väjäneet tätä joukkoa teitä ja näin vauhikas erää, miten tästä eteenpäin? No ei kai, lyhyttä vaihtoa ja helppoa yksinkertaista peliä, niin hyvä tulee. Ensimmäinen erä todellakin takana ja teillä vatsatauti yllää, mutta eihän se pitää sitten vaan kovalla tosiaan lyhkäisellä vaiholla ja hyvällä sempillä mennä eteenpäin. Kyllä, juurikin näin ja eikä nyt siinä meille koko pellaan on enemmän vastuuta nyt, niin se pitää kantaa sitten kanssa. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Ilkkuen hyökkäys alueelle Kimallellen ja sieltä sitten Hokki paikka syntyy viivaan Nivalle. Niva nousee ja laukoo, menee ohi maalin. Sebok hakee kiekon kulmauksessa, jättää siihen Saarenpäälle Saarenpää. Ja sitten Myrsky menettää myöskin kiekon, vaarallinen paikka tulee ja sinne menee. Sinne menee sitten tämä ottelu, ensimmäinen maali, kun Hokki tulee. Kuin tuulispää tähän erään ja sieltä sitten suoraan syötöstä laukaus ja kiekko uppoaa verkkoon. Katsotaanpa, kuka on maalin tekijä siinä. Myrsky mailla lentää ja hyvää syöttelyä siitä. Ja hyvä laukaus. Katsotaanpa nyt, se oli keskialueelle ja siitä pääsee sitten onko Kouvolainen vai Pulliainen ja vedetään nurin, siitä on tulossa rangaistus vai tuleekohan, katsotaan tuleeko peräti rangaistuslaukaus. Kyllä tulee rangaistuslaukaus. Sitä osasi jo etukäteen vähän ounastella. Siinä oli sen verran lävitse Keupa HT-pelaaja, että rangaistuslaukaus ja kampitus on syy tähän rikkeeseen. Ja nyt Keupa HT sitten saa upean mahdollisuuden sitten rangaistuslaukauksella yrittää tämän ottelun tasoitusta. Ja rangaistuslaukauksen tulee suorittamaan pelaaja numerolla 10 Svante Myllylahti. Ja sinnehän se menee. Napakka rannelaukaus ja Tuomas Tolonen on tässä ottelussa ensimmäistä kertaa ohitettu. Svante Myllylahden laukaus. Ja tämä rankkareiden erikoismies spesialisti sitten laittaa kiekon verkkoon ja verkon tötterölle. Niin kuin siinä nähdään. Kova rannelaukaus sinne tolpan juureen ja lukemat yhteen. Se oli hyvä tilanne, hyvä ohjaus sinne hyökkäysalueelle, sillä Pyykkönen oli aivan yksin siellä vasemmassa laidassa. Sitten laukaus Seppeliiniltä ja kyllä nyt sitten uppoaa vähän yllättävä ratkaisu, yllättävä laukaus mielestäni siinä. No, laukoa täytyy ja tällä kertaa se uppoaa. Katsotaanpa siinä. Taisi Christopher Seppelin olla, joka laukoo no ylää kulmasta sisään ja näitähän tietysti välillä tulee, mutta oikeaan paikkaan se osuu tilanteista. No niin, kaksi erää pelattu, Hokille 1-2, no sitten
kolmanteen erään, miten tästä lähdetään? No, eiköhän samanlaista peliä vähän kovenneta vaan luisteluun, niin eiköhän se siitä tehdä paikoista maalit, niin siitä voitetaan. Joo, eli Hokila on kolme kentällistä vaan miehiä, eli vauhillahan tästä selvitään, eikö niin? Näinhän se on, että 300 painaa niillä paljon enemmän kuin meillä. Selvä, kiitos. Siinä mietteitään kertoi pelaaja numero 27, Onni Toivanen, pelannut 11 ottelua tällä kaudella Kelpo HT:ssa. Mennään tähän peliin, Hyvärinen jättää siihen sillan päälle, sillan pää lähtee haastamaan ja tulee sinne maalille ja siitä sitten laukaus menee ohi maalin sillan pää, hakee kiekon sieltä päädystä, jättää sinne Mikukselle kulmaukseen. Hyvin liikkuu tällä hetkellä kiekko kajaanilaisilla ja siitä tulee sitten Mikukselle syöttö. Palas Sebok pistää suoraan kultakypärän lapaa ja yläkulmaa ja se näytti siltä, se enteili, se odotti tätä maalia, tuo pyöritys. Ja nyt sitten käy kapteeni Maasalo kotijoukkueesta näyttämässä aika lisään. Suoraan lapaa ja sinne aivan yläpesään. Ja jos kysytään Tampereen mieheltä, niin ylämummuun. Sitten tulee Kelpo HT:n hyökkäys, sieltä Kiiskinen tulee hyökkäysalueelle. Jättää siihen Olli Tervolle, pistää maalille ja nyt on Kelpolla paikka! Ja sieltä laittaa Jormakka lukemat 2-3. Keijo rankaisee 2-3, kun 8-22 tätä erää jäljellä ja Kelpo HT on tullut ottelussa mukaan. Karlo alias Keijo Jormakka 2-3 maali edestä. Levitys lappalaiselle keskelle, Viitanen pääseekö laukomaan ja sinne menee! Sinne menee! Maali edestä ohjaa Kelpo-pelaaja kiekon verkkoon. Ja 3-3, 27 sekuntia jäi rangaistusta jäljelle. 2-31 tätä erää. Ja Kelpo HT Keuruulta on tullut tässä ottelussa tasoihin. 2-31. Ja kuten kuvasta näkyy, niin maali tulee, niin kamera terähtää, kun yleisö reagoi. Oppu pelata tarkasti omalla alueella Kelpo HT:nkin kannalta, ettei niitä takaiskuja tule. Kouvalainen laittaa keskelle ja sieltä tulee! Jormakka laittaa illan toisen maalinsa, kun minuutti 54 sekuntia on varsinaisen peliajan loppua jäljellä ja keuruulaiset juhlivat katsomossa ja siellä on papalla sellainen ilme, että Kajaani täältä pesee! Minuutti 54 ja nyt on hiljaista poikaa, punainen katsomo osa täällä Keuruun sinisessä katsomossa. Minuutti soi summeri pari sekunnin päästä, oi vielä ehtii, mutta Järvinen torjuu ja se on tämä ottelun viimeinen tilanne. 4-3 loppulukemat ja siellä vedetään jo sitten melkeinpä mailaa hajalle. Harmittaa tietysti tällainen tappio vierasjoukkue Hokkia. Mutta kylläpä sininen juhlii nyt sitten ja juhlii ansaitusti 3 ja näihin lukemiin lopetetaan ja nyt mennään sitten hetken kuluttua kuuntelemaan Taneli Maasalon mietteitä voittavan joukkueen Kelpo HT:n sarjanousijan kapteeni hetken kuluttua antaa meille haastattelun, kun sieltä ottelukuuluttaja saa miehen haastatteluihin. No niin, ratkaisaan tämä tiukkaa viimeisen erään kamppailuun ja tähän Mestikseen uutena maali, taikka tullut maalivahtina Christian, minkälainen se tuntuu tämä Mestiksen tahti? No on tämä tuttu sarja kahdelta viime kaudelta, että ihan hyvältä tuntuu. Aika lailla sulle 3 peliä on laukauksia tullut ja torjuntoja saanut, niin kyllä kai tämä ihan hienolta tuntuu täälläkin pelata. On, totta kai.
pelihän se on mikä kehittää, että ei se auta, jos sä reinaat ja kuukauden verran pelat yhden pelin. Niin kyllä tää on parempi näin, parempi näin. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä. Kristian Järvisellä kolmessa ottelussa 118 torjuntaa Keupa HT maalilla ja Keupa HT:n kolmen ottelun saldo, kun Järvinen on maalilla ollut, niin kuusi sarjapistettä, eli